Joo, tässä taas. Jos kehitysyhteistyöhankkeesta paljastuisi ikäviä asioita, niin kuin seksuaalista hyväksikäyttöä, korruptiota ja taloudellisia väärinkäytöksiä ynnä muita vastaavaa, niin tässä kai kuvitellaan, että hei, nyt tarvitsisi tehdä jotain, tämä on vähän ikävä juttu. No, mitä tehtiin? Salattiin asia. Joo, että tämähän on aika hauska juttu, että ulkoministeriössä oltiin huolissaan tapauksen maineriskeistä ja mainehaitasta kai sinänsä. No, tämähän on kai sinänsä ihan yleistä nykyisin sinänsä, että jos se mainehaitta on sinänsä niin paha, niin sitten täytyy toimia jollain muulla tavalla. Paskat siitä totuudesta tai niin kuin hyvistä tavoista tai muita, että tapahtuu niin kuin, mitä sanoin, että häirintää, seksuaalista hyväksikäyttöä ja muita vastaavaa, ja taloudellista korruptiota ja muita, niin piilotetaan se asia. Järjestöt ja Suomen ulkoministeriö päätti, että tämä pidetään piilossa julkisuudelta. No, ei se nyt ainakaan lisää uskoa ja luottamusta meidän julkisiin instituutioihin tässä vaiheessa. Ja mua kiinnostaisi oikein vähän mielenkiintoa, että kuka tässä oikeasti päätti tästä, että heitä on salattava nyt tässä vaiheessa, ettei tule sinänsä. Onko tässä sinänsä, että vaalit lähestyy sinänsä, että tämä on vähän huonoa juttu, että tätä ei saa nyt päästää julkisuuteen, maineriski on liian iso. Ja onko se kehitysavun kohdemaa sitten, että menisi harkintaa siinä vaiheessa, että hetkinen, tuossa maassa tapahtuu tollasta ja tollasta, vaikka me lähetetään rahaa sinne, niin olisikohan pitänyt katsoa jostain syystä kustannustehokkaampi toinen maa, jossa olisi niin kuin enemmän hyötyä tälle rahalle, mitä me laitetaan siihen. Ehkä se on siinä sinänsä ja ehkä monella oli liikaa niin kuin pistetty siihen tiettyyn paikkaan rahoja ja poliittista influenssia ja muita vastaavaa. Eli se maineriski ja mainehaitta oli kai sitten liian iso. No, tällainen nyt paljastui sinänsä tässä vaiheessa. En tiedä, vuodettiinko se julkisuuteen vai mikä tässä oli sinänsä, mutta ei tämä nyt ainakaan näytä hyvältä. Ja no, muuttaako se jotain? Ehkä jollain tavalla sinänsä. Yleensä ne kyllä pyrkii jatkamaan sitä huonoksi havaittua tekoa, vaikka miten kävi sinänsä. Mutta katsotaan, miten käy. Ehkä lisää paljastuksia tulisi. Ja ehkä jotain tapahtuu, kun hallitus vaihtuu. Joskaan en nyt löysi vetoa tämän asian puolesta. Mutta karu tilanne ja instituutioihin, ulkoministeriöön ja muihin, no, luottamus laskee entisestään sinänsä. Mitä muuta salataan ja muuta, ja saako ne, jotka salastan rangaistuksensa ja potkuja ynnä muita, niin kuin sinänsä, että älkää tehkö enää noin. No, ei niin saatu Uniper-kaupastakaan potkuja ynnä muita vastaavaa, niin no, en mä nyt usko, että tästäkään saada. Tässä kaikki. Jatko.